Meikä arvostaa heti välittömästi, että äijällä oleelliset kohillaan. Rotsi auki, näitä kuuluukin tehdä näitä hommia. Jätkällä on selfie-kamera tuossa mukana. Joo, on. Se on toi on muuten erittäin hyvä, pystyy ottaa kato selfien. 2010-luvun hittituote. Hyvä. Pelit ja vehkeet. Sulla on tää itse asiassa, että kaulaa pitäisi kiristää. Meinaatko? Kyllä, kyllä, ei täällä voi tiluttaa. Jätkä on selkeästi nopea. Toisaalta jos hänellä on vahvat sormet, niin sit voi. No en tiedä. No come on. Kiristän vähän tätä rautaa. Kato tota, ei vaan siis tämmöstä niin sanottua tapping-tekniikkaa kannattaisi viljellä. Se on vähän genre. Ei oo, ei oo. Sehän sopii genreen kuin genreen. Ei oo kappaletta, mistä ei tapping-tekniikalla saisi vielä parempaa. Mä uskon sua, sä olet hyvä mies. Näin on. Elikkä varmaan biisiin sit illan vedossa tulee tapping-soolo. Feidataan se sun väliosa. Hefe täällä tiluttaa tapping-tekniikkaa. Asia no, harvinaisen kirjassa. Tarjoile siihen joku. Se on erittäin kova. Kyllä. Ja rumpusoolohan meillä tulee kanssa. Hirveetä täkätäkää. Hyvä. Se on standing ovation ja jätkät voittaa. Joo. Ei multa oikein. Eihän minä...